Autopuolen pojat vissi ennenkin kuullut tosta autofellaatiosta. Mitä? Autopuolen pojat mulle useesti avautuu. Ne puhuu paskaa, pitää sadetakin kans varautu. Välillä kun kulkee tuolla koulukäytävillä, näkee kuinka niillä jätkillä on perset näytillä. Autopuolella ei ole paljonkaan muijaa. No sen näkee sit, et ne jätkät on nuija. Joten niitä pitää alkaa varohuolella. Vai ootteko te vittu niitten mulkkujen puolella? Tähän väliin pitää heittää Amis vasta lukio 1-0, koska Amiksilla on korolla. Peilissä roikkuu karvaset nopat. Jos tulee tilanne, totta kai mä ne otan. Karvaset nopat on autopoikien sittiä. Pitääkö heitä heilamaa kuituja kittiä? Tässä on niinku paperille kirjoitettu ja freestylin sekaset, repikää siinä. Tämä biisi on tarkoitettu niille autopuolen pojille, jotka on siellä Kouvola Amiksissa. Tajutkaa jo. Meinas unohtuu kertoa, että minkälainen meininki meillä on täällä niinku kohdata noin villit autoamikset, et kuunnelkaa sitten, että me ollaan tuolla piuhapuolella varauduttu tähän sotaan huolella, koska autopuolen pojat meille haastaa riitaa. Ja eko sille pystyy vetää pullon rakaviinaa, et jos ne alkaa meille ekoilla, pysty huutavaan, että millä he poilla. Sun korolla skruunaa, bensa käyttänyt 1/3. Vois sanoa, että sun autos on pienmolonen. Kouvolan Amiksesta et saa huonoja muistoja, harrastuksena autofellaatio. Joo. Et tiedä sitten mitä tähän väliin keksisin oo. Jos ei oo iltaisin tekemistä, niin kuuntelisit vaikka tätä. Niinhän ne kaikki väittää kaiken näköistä sontaa, että mullekin on kuulemma kasvanut pillu nenäpäähän. Ken uskoo ketä? En mä sua vedätä. Joo. Ois ihan Jeesus toi Kalju lähtis taas vetää kunnon freestyle tonne Eskolan kyytiin. Sopis metsä tyyliin nykyään. Kuulin vähän juttuu tuolla miittikannulla. Metsillä alkaa kuulemma paistuu munat pannulla. Ei tästä ei kyllä enää tuu mitään. Homma alkaa lähteä käsistä kirjaimellisesti. Joo, se on sitten morjens.